Moikka! Mun nimi on Oona Tolppanen. Mä sain vieraaksi urheilumehiläisen urheilupsykologin Tuomas Grönmanin. Tervetuloa Tuomas. Kiitos. Mikä on urheilupsykologi? No urheilupsykologi on, jos nyt puhutaan ammattinimikkeestä, niin siitähän tulee aika paljon tätä epäselvyyttä, mutta urheilupsykologi on, jolla on psykologinen tutkinto, eli psykologian maisterin tutkinto, ja sitten on riittävät tiedot urheilupsykologiasta, niin silloin saa kutsua itseään urheilupsykologiksi. Mun seuraava kysymys olisikin sulle, että miten alalle voi kouluttautua? Sä vähän vastasit jo. Joo, mutta toisaalta sitten urheilupsykologian asiantuntija voi olla muutakin pohjalta kuin urheilupsykologi. Ja siellä on englanninkielinen maisteriohjelma on Jyväskylässä, mistä voi niin kuin olla vaikka, sä voit olla liikuntatieteilijä tai joku muu ja menet siihen maisteriohjelmaan, niin sä voit olla urheilupsykologian asiantuntija, mutta sä et saa kutsua itseäsi urheilupsykologiksi, vaikka sä osaatkin paljon urheilupsykologiaa. Sitten taas toisaalta psykologi, joka ei välttämättä tiedä urheilusta niin paljon, niin voi kutsua itseään urheilupsykologiksi, koska psykologi on lain suojaama ammattinimike, niin se on siinä, että siinä pitää olla se psykologian maisterin tutkinto. Miten sä itse näet sen urheilutietämyksen merkityksen, jos haluat työskennellä just urheilupsykologian parissa? No jos nyt ihan puhdasta urheilupsykologiaa ajattelen, niin kyllähän silloin on välttämätöntä, että on perehtynyt niin kuin urheilupsykologian tutkimukseen ja siihen kirjallisuuteen, mitä siitä on tullut, että mun tausta on esimerkiksi semmoinen, että mä oon lukenut Turun yliopistossa psykologiksi itteni, ihan normaali psykologi. Ja sitten mä oon tehnyt mun kandin työn ja gradun työn, niin mä oon tehnyt urheilupsykologian alalta. Ja mä olen tavallaan siinä tutustunut siihen kaikkeen kirjallisuuteen, mitä tavallaan urheilupsykologiasta on. Mutta toki se on niin, että tavallaan urheilupsykologian niin kuin teoriat tulee sieltä valtavirran psykologiasta, ja ne on vaan niin kuin urheilukontekstiin niin kuin sijoitettuja. Että kyllä tavallaan niin kuin psykologi pystyy urheilijaa auttamaan, vaikka ei välttämättä tietäisi urheilustakaan. Mutta on se nyt iso etu. Minkälainen urheilutausta sulla itsellä on? Ja sanoit äsken, että se on ollut iso etu. Niin millä tavalla se on sulle esimerkiksi ollut urheilupsykologin etu? Sitten jos puhutaan sit taas siitä urheiluurasta, mikä mulla on ollut. Mä oon pelannut 12 vuotta ammatikseni jääkiekkoon. Ja sitten mä pääsin NHL asti, mulla on olympia pronssimitalli ja sitten mä oon loukkaantunut. Pahasti joutunut lopettamaan. Ja totta kai mulla on esimerkiksi kokemuksia niin kuin onnistumisesta, pitkäjänteisestä työstä ja tosi isoista pettymyksistä. Mutta sitten se tärkein on ehkä sitten semmoinen, puhutaan face validityistä, eli se on niin kuin suomeksi katuuskottavuus, että jos mä menen jääkiekkoilijaan, vaikka esimerkiksi oli mun laji, jos mä menen jääkiekkopukuhuoneeseen ja mä kerron jotain asioita, niin ne ei voisi niin kuin miettiä, että no joo, ettei toi tiedä, kun ei se ole ollut täällä. Mm. Eli silloin ne kuuntelee ihan eri tavalla, että jos tavallaan ihan sama asia kertoo, niin kuin, ja vaikka jopa paremminkin kuin minä joitakin asioita, niin sitten siellä voi tulla se, että kun on vähän vieras ja jos halutaan niin kuin selittää joku asia tyhjäksi, voidaan, että joo, mutta ei toi tiedä, kun ei se ole itse pelannut. Et siinä on se uskottavuus periaatteessa. Kanava on auki. Ja sulla on itselle ollutkin siitä paljon hyötyä? Tästä just, että on ura ollut. Kyllä. No on se ollut sillä, että jos ajattelee sitten, että rupeaa niin kuin toimimaan alalla, kun valmistuu, niin monestihan se menee niin, että sun pitää niinku johonkin vaan mennä ja päästä pikkuhiljaa niinku eteenpäin, saada referenssejä ja tämmöisiä. Niin sitten tietenkin, kun mä olin itse pelannut ennen, niin mun ensimmäinen asiakas on heti NHL-pelaaja. Niin se normaalisti nyt ei tietenkään, jos en mä olisi pelannut ikinä ennen, niin ei se olisi koskaan ollut mahdollista. Niin mä pääsin tavallaan aloittamaan niinku täysin noviisin niinku tavallaan urheilupsykologina, mutta sitten mulla on kumminkin asiakas on sitten niinku maailman huipulla omassa lajissaan. Entä sitten työllistymismahdollisuus niin kuin urheilupsykologin alalla? Enemmän varmaan psykologeina, mutta millainen työllistymismahdollisuus urheilupsykologeilla on ja mitä kaikkia työkenttiä on, missä te voitte työskennellä? Joo, ja useinhan urheilupsykologit on toiminut nimenomaan toimijoissakin muuallakin, että ne on vaikka työterveyspsykologeina tai normipsykologihommissa, mutta tänä päivänä rupeaa olemaan nyt enemmän ja enemmän tehtäviä, missä voisi täyspainoisesti elättää itse urheilupsykologina, että nyt esimerkiksi nämä Olympiakomitean alla olevat urheiluakatemiat. Täällä esimerkiksi Uudenmaan urheiluakatemia Urhea ja Turussa on Turun seudun urheiluakatemia. Ja näillä on nyt tavoitteena palkata täyspäiväisiä urheilupsykologeja. Mä tiedän, että mielestäni Urhea on palkannutkin jo ja sitten se on niin kuin levittäytymässä muuallekin, että nyt rupeaa tulemaan tällaisia.
Ja sitten siis mun henkilökohtainen mielipide on, että jos ajatellaan seuroja, mutta siinä on se juttu, kun ei, lajiliitoilla Suomessa ei ole rahaa hirveästi, muuta kuin jääkiekolla, että siellä seuroilla on tietysti vaikeita tilanteita taloudellisesti, mutta kannattavaa olisi palkata ihan kokopäiväisiä psykologeja vaikka johonkin seuraan. Siellä olisi töitä ensinnäkin niin kuin junioripuolella, siellä olisi juniorivalmentajien koulutusta, mikä olisi ehdottoman tärkeää psykologisissa taidoissa, siitä hyötyisi niin kuin kaikki junioripelaajat. Siellä olisi vanhemmille, sitten siellä olisi niin kuin ikään kuin edustusjoukkueille, siellä olisi vaikka kuinka paljon niin kuin valmentajien koulutusta ja sitten lahjakkaimmille urheilijoille vaikka ja sitten ammattilaisille. Niin mun mielestä, mä luulen, että siihen suuntaan ollaan niin kuin menossa. Sitä se ei todellakaan ole tänä päivän vielä, että urheilta aika paljon maksaa itse asiassa itse omia palveluita, että seurat aika vähän itse asiassa panostaa. Toi on se, mitä se parhaimmillaan voi olla. Juuri, sitä se olisi. Mä toivon, ja mä uskon, että se menee. Sitten tietysti on tulla siihen, että ei meillä ole urheilupsykologia riittävästi. Mm. Et jos se tilanne olisi, että nyt kaikki seurat palkkaisi, niin eihän meillä olisi tarjota, kun niitä ei sitten kumminkaan ole niin paljon. Mitä sun työnkuvaan kuuluu, jos sä mietit vaikka sun perinteistä työpäivää, niin mitä siihen oikein kuuluu? No olen myös työterveyspsykologi. Mä pystyisin olemaan kyllä koko päivän urheilupsykologi, mutta mä tykkään tehdä töitä niin kuin ihmisten parissa muutenkin. Ja sitten itse asiassa hyötyy kyllä sitten siinä urheilijoiden kanssakin tekemisestä, näkee sitä muutakin maailmaa. Mutta mä tein siis työterveyspsykologin vastaanottoa Mehiläisessä. Sitten mä oon ollut Turun seudun urheiluakatemiassa urheilupsykologina. Sitten mulla on yksilöasiakkaita ympäri maailmaa niin kuin eri lajeista. Ja sitten koulutusta on aika paljon käy pitämässä luentoa ja valmentajakoulutusta ja tämän tyylistä. Päivät on erilaisia. Päivät on hyvin erilaisia, kyllä. Ja sitten tästä haluaisin vielä sen sanoa, että kun urheilupsykologia, jos puhutaan puhtaimmillaan, niin sehän on positiivista psykologiaa. Siinä on se ajatus, että ei ole mitään niin kuin mielenterveyden niin kuin häiriöä tai mitään ongelmaa, että tavallaan terve ihminen tulee vastaanotolle ja yritetään niin kuin tavoitteen asettelulla, motivoinnilla, itsesäätelytaidoilla, että miten pystyisi saamaan itsestään niin kuin ikään kuin vielä parempia suorituksia plus voimaa hyvin siinä. Mutta sitten taas se työ on kumminkin, toi on aika nopeasti opetettu noi asiat urheilijalle, mutta sitten aika usein, kun jos puhutaan vaikka ammattiurheilijoista, niin sinne liittyy tosi paljon ahdistusta ja masennusta, koska siellä sä pistät itse peliin ja siellä tulee loukkaantumisia ja pettymyksiä näin. Niin aika usein mun työ on itse asiassa normaali psykologin työtä urheilijan kanssa. Et se on vaan niinku urheilija, mutta aivan samoista asioista puhutaan kuin sit taas tavallisen. Ja mä itse asiassa kouluttanut psykoterapeutiksi just ja ne menetelmät on nimenomaan sen takia mä oon mennytkin, kun mä huomannut, että urheilijat tarvitsee sen pidempiä prosesseja ja semmoisia psykoterapeuttisia prosesseja, niin semmoista. Hirveästi moni kiinnosti se, että miksi sä just itse halusit hakeutua tälle alalle? Joo, se on juttu meni niin, että mulla tuli kauhean hätä, kun mun ura loppui, että mitä mä teen. Mä olin nostanut yliopistomaailman johonkin jalustalle. Mä ajattelin, että mä oon tyhmä jääkiekkoilija, vasen puolustaja. Että ei mulla ole mitään mahdollisuuksia, vaikka mä oon ollut hyvä koulussa ja hyvät paperit kirjoittanut. Sitten mun isä on lääkäri. Ajattelin, että mä menen lääkikseen. Sitten mä ajattelin, että ei tule mitään. Ja mä muistanut, 12 vuotta oli väliä, kun mä olin ollut lukiossa. Enkä ole mitään käynyt kouluja siinä välissä. Mä menin uudelleen matikan tunneille, kun mä en muistanut niitä. Ja mä olin iltakoulussa matikan tunneilla ja kemian tunneilla ja fysiikan tunneilla. Mutta sitten mulla on aina kiinnostanut psykologia. Että, ja just se, että miksi maanantaina on vaikka tosi hyvä, mutta keskiviikkona ei olekaan. Vaikka ei taidot ole tietenkään mihinkään hävinnyt eikä fysiikka muuttunut. Mutta se varianssisuorituksen tulee sieltä psyykkeestä. Ja olin lukiossakin kiinnostunut jo psykologiasta. Niin sitten mä kävin katsomassa psykologian pääsykoekirjoja ja mä huomasin, että mä pystyn lukemaan niitä heti, ettei mun tarvii mitään matikkaa lukea eikä tämmöistä. Ja sit mä en kylläkään uskonut, että mä pääsen, mutta mä rupesin yrittää. Ja sitten mä puoli vuotta niin luin aika sillain niin kuin, no vähän huippu-urheilijamaisesti, että mä menin 8 aamulla ja lopetin 4 ja tein sen joka päivä ja ihan niin kuin sillain tosi sääntillisesti. Ja luin tosissaan, mutta en mä siltikään uskonut, mutta sitten mä kumminkin pääsin sit Turun yliopistoon ja sitten mä oon kyllä ihan tyytyväinen, että valitsin sitten sen psykologian. Ja on siellä sitten semmoinenkin, vaikka se on tänne siirappinen juttu, niin kyllä siinä on se että sama kuin lääkärityössäkin, että pystyy auttamaan. Tietysti monissa muissakin töissä pystyy auttamaan ihmisiä, että kyllä se sitten on kumminkin se ehkä kaikista palkitsevin sitten, että kun näkee, että sitten on hyötyä jollekin joku on vaikka ahdistunut tai masentunut ja sitten yhdestään töitä ja huomaa, että se rupeaa niin kuin
pää nousemaan pinnalle ja sitten taas kukoistaa näin, niin onhan sitten tulee hyvä mieli itsellekin. Hei, kiitos paljon Tuomas haastattelusta. Kiitos paljon.